taas maata pitkiä heinäkuun. Päästä korttiin. Eikö vaan? Joo, ja heitu tänne. Hyvä, ja voit kutsua koiraa ja aloita sen kanssa leikkiminen. Sä oot hiljaa, mutta leikit kuitenkin ja pidät kaikki tassun maassa. Leikin maan hyvä. Pidä kaksin käsin kiinni vaikka se patuksi. Voit kutsua koiraa ja kytke kiinni siihen hihnaaseen. Sitten voisi tää kokeilla haastavivaihe ilottaa tää patukka sinne ja sun vaatteessa, niin siinä ei mitään siitä. Arvaan. Tässä riemmaa nyt kuitenkin, se on sulla kuitenkin piilossa. Tää nyt käy. No hei varpaista. On vähän pienempi varpaista. Todennäköisempi onnistumisprosentti sen mahdollisuus. No niin, nyt se on hyvä, jes. Ota hiinat kiinni, teet ihan pienen lenkin tosta noin ja tuu takaisin siihen samalle paikoille ja pysähdyt siihen. Hyvä, tuu takaisin siihen. Oot siinä passiivinen heidät paikalla. Ota patukkaa ja se on mahdollista rupea leikkimään yhdessä. Yes. Leikin vaan, niin paljon kun saa vähän sitä. Voit ottaa nyt varmaan se oma patukankin ja leikkiä sillä, että jos lähdet siihen leikkimään, niin saa sen kanssa vähän roolta. Kuvaus päättyy siis tällä. Susie. Leikin vaan. Sus. Tytön. Susie. Yes. Katsoin, että koira on käynyt luonnetestissä. Pistemäärän perusteella koiralla on 2 hermot. On. Täällä se ei ihan sitä vastannut kyllä nyt. Nimenomaan näissä laukausissa. Eli pikkusen jäi niin kuin laukaus ja sitten tuo loppuleikki, niin eipä lähtenytkään. Vähän niin kuin jostain syystä pikkusen vaikutti. Noin muokkasin mutta se oli silleen, kyllä mä sen tuolla katsoin jo matkan varrella, että varmasti on pakkoisen luonnetestissä. Ja sinun koira sillä tavalla, että moni muu asia jää niin kuin takaava sun saa olla sun lähellä ja olla niin se on hyvä, mutta katsotaan tuliko sulle itselle yllätyksiä? Tuli vähän yllätyksiä, että alussa, no se oli hänen perä, mutta sitten hiukkaset, mä odotin sen leikkivän paremmin ja mä odotin tuossa etäleikissä ja tuossa vieheessä, että se lähtisi, mutta välillä tuli sellainen olo, että odottaako se multa lupaa, että saa mennä, mutta en tiedä sitten. Mutta odotin, että se olisi vähän enempi reagoinut. No näissä leikissä oli selvä, että se oli tuolta hänen peräänsä. Se vilikas ja sen jälkeen se lähti ne jäi niin kuin siinä mielessä varmaan vähän voisi sanoa, että sen arkea heikommiksi. Tuossa lopussahan se kuitenkin sitten sanotaan, että
Silloin alussahan se ei muuta kuin nuuska sitä leikkiä esille. Nyt se otti sen suuhunsa tosin kevyesti ja korjaili pikkusen siinäkin sitä, mutta se meni silleen se. Mutta sitten noin yleisesti ottaen, kun ajatellaan tätä koiraa, niin tämä sosiaalisuuspuoli, niin sehän tulee vieraan ihmisen luokse tervehtiä. Ei sen tarvitse yhtä tuonnetta lähmiä siinä, joka lähtee vieraan ihmisen mukaan. Siellä ei enää halua syventää suhdetta, eli siellä tulee pikkusen, jos ei näkyy, että mihinkäs äiskä jäi nyt. Ja sillä tavalla käsittelyn hyväksyy kanssa, siinä ei ole oikeastaan mitään semmoista, että ei syvennä suhdetta, ei kiinnosta hirveästi, että kuka häntä hipulaa, mutta keskellä sieltä. No sitten tietysti näitä uteliaisuuspuolia ja pelkoja, eli kun noita ohituskävelyjä ei tuolla, niin silloin kun se on selvittänyt jonkun asian, niin se ei sen jälkeen se ei kiinnosta sitä. Se niin kuin nollaa itsensä, voi sanoa yleisesti ottaa se nollaa itsensä välittömästi. Se vaan mennä popsuttelemaan ja tuossa periaatteessa ääniherkkyydessä sille ei ole pitänyt petää se, kun se oli suunnilleen suoraan sitä laitetta kohtuus. Se oli niin kuin sanotaan tommonen toiminnallinen virhe, mutta siinähän se periaatteessa sitten kun mä katoin sen, niin se pysähtyi ja kyykkäsi nopeasti vaan, kun se oli katsekontaktissa siihen. Et nyt jos se olisi tullut sivulta, niin mä veikkaan, että se reaktio olisi pikkuisen toisenlainen. Todennäköisesti olisi väistänyt kääntämättä katsettaan siitä kuitenkaan pois. No siinä nyt ei ole loppujen lopuksi silleen sen koiran niin kuin sanotaan rohkeuden suhteen niin suurtakaan eroa. Semmoinen kosmeettinen tahra siihen jäi ja kun ei siihen kerki tuossa silleen puuttua, että kun se olisi lähtenyt se homma käyntiin, niin se on aika vaikea katkaista sitten, mutta se on tietysti hyvä, kun sillä on hyvät hermot, niin sen ei tarvitse. Se mikä on selvä, niin se unohdetaan heti. Ja akrehan tämä koira aggressioalue on varsin syvällä, eli tuossa aaveellakaan niin ei sitä kiinnostunut, ei se suunnilleen peppunsa käänti jo sitten niille, että mitä hän on tuolla. Ja ei niin kuin sitten tietysti missään vaiheessa ei pelännyt niitä. No leikeistä olikin puhetta siinä selvästi läsnäolo vaikutti siihen. Mutta eihän tämä todennäköisesti onko tämä arjessa mitenkä säpäkkä otteessa. Sanotaan, että semmoinen pikkusen verkkaisen oloinen maku niin kokonaisuudessa. Kun on hyvät hermot, niin se ei tarvitse sytyillä eikä pyöriä. Semmoinen vaikutelma siitä jäi tuossa nyt ainakin. No toi taka-ajohan meni sillä tavalla ketuilleen, että se ei kummallakaan kerralla lähtenyt. Ja kun se kuvaaminen loppuu siihen, kun se koira ensimmäisen kerran pysähtyy. Sehän voi olla, että se menee kroppasapituun ja pysähtyy se kuvaaminen loppuu siihen. Ja näin ollen me ei nähdä myöskään silloin sitä tarttumista. Eli tuo puruote tarttuminenhan tässä korostuu niin kuin monessa kohtaa. Ja sillä on niin kuin tuossa leikissäkin, sillä puruotteella on suurempi painoarvo kuin sillä fyysisellä aktiivilla. Sitä pidetään niin vankasti perinnöllisenä ominaisuutena, että se tulee niin kuin tuossa näkyy. No sitten tuo laukaukset, niin kuin oli puhetta, niin se ei, jos mä niin kuin sanoisin luonnetteisesti asteikolla tuohon vähän jotain, niin se oli siinä vähän niin kuin kokemattoman rajoilla meni, että se ei ihan yhtä vakaasti varmaan käyttäytynyt, kun se on käyttäytynyt luonnetteisesti. Silloin se ei hätkähtänyt, se oli vaan täysin niin kuin ei mitään. Et nyt aiheuttiko sitten joku muu sen pienen ajatusviivan, että se ei sitten tuohon leikkiin sillä tavalla innostunut eteen. Mutta tällä tavalla ja täällä on sitten yksityiskohtaisesti
yksityiskohtaisesti kaikki merkitty jo takapuolelta näet, mitä se tarkoittaa sanallisesti. Eli vaihtoehtoja on suuri määrä ja ruksiakin on aika monta. Joo. Ja tälle koiralle ainutkertainen tapahtuma, eli nyt on tämä vuodepuoli kahlattu läpi. Lopputulkinta ja pelaaminen arjessa jää sinulle sitten, että mitä saat siitä irti. Kiitoksia. Mitä lajia sä harrastat sillä muuta? Jälkeä, agility ja tuttista treenataan. Kilpailu. Vielä ei olla kilpailtu PH läpi. Joo. Jäljessä alkaa olla kisavalmistu. Just kun yritän sanomaan, että varmaan jälkikoirana keskittyy hyvin. Kyllä, ja se on sille elämään melkein suurin nautinto, kun saa jäljestä. Silloin ei muuta kuin sitä käyttöä. Sitten kun siitä käyttövalio, niin sitten vaan vaihtaa valio. Niinpä. Piece of cake. Hyvä.